kahva kulkutoseen. Tänään meillä on 6 liikettä ja voit tehdä niistä 2-3 kierrosta. Ja ihan saat valita itse sen toistomäärän. Eli lähdetään perusliikkeelle. Ota kaksin käsin puulasta kiinni. Perusheilautus. Selkä suorana. Heilauta sinne ylös pään päälle. Tee vielä. Lantio ojentuu ylös eteen. Eli topsivin tänne ylös. Ja sitten tulee seuraavaksi hartiataso. Ojenna hartiatason, ojenna pukka, pakara, takareisi, selkä suorana. Ja sitten mini, pukkaus, pakara, reisi. Työnnä lantio eteen, ojenna kunnolla, purista. Hei, vuorokäsi, peukalo edellä, tukikäsi aina heilahtaa taakse. Ja vielä pari. Hyvä, viimeinen. Eli toinen liike. Meillä on 2 käden pyöräytys kuulalla etukautta. Eli jännitä vatsapakarat, polvet pehmeänä. Lähde tekemään iso kierto. 1, 2, 3, 4 ja 5. Anna kuulla vielä suunnanvaihto. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja kolmas liike, meillä on 1 jalan askelkyykky eteen ja taakse. Ja näytän tässä samalla sitten, miten sitä kuulaa voi tehdä, jos haluaa vähän haastetta siihen mukaan lisää. Eli lähdetään perusliikkeestä, tuo jalka eteen pitkälle, tuonne lantio ojenna, sieltä taimainen polvi koskettaa lattiaan, ojenna rauhallinen ylös, vie sama jalka taakse, etumainen, sieltä kyykky, nosta, ja uudelleen pitkä askel eteen ja taakse. Ja seuraavaksi otetaan räkkipidolla, eli sieltä kyykky ja taakse ja vielä. Eli tässä voit vaihdella itsellesi sopivaa liikettä tai sitten korvalehdelle täältä lähtee ylös, jännitä, ojenna, alas. Eli tässä on sitten pikkasen haastavampi liike, eli suora jalan vienti sinne taakse. Eli molemmat puolet. Eli sitten meillä on 4. liike. Me lähdetään tekemään 2 rintapunnerusta. Voi olla polvet maassa tai sitten ilmassa. Lankkupidossa. Ja sitten sieltä tulee kylkivedot kuulolla 2 kertaa. Ja aina vaihdat siinä puolta vuorotellen. Eli täältä lähdetään laita polvet sinne matolle tai jalustalle. Selkä suoraksi, jännitä vatsa. Kädet oikein levelle sinne sivuun, sormet harjoittaa auki. Sieltä jännitä vatsapuolella, selkä suorana, käy alhaalla, ojenna ylös. Ja toinen rauhallinen, hyvä. Ota kuula, tee tupla kylki, punnerra, toinen setti ja vaihda. Ja jatkat näitä. Eli näitä tehdään sitten ihan reippaasti siellä. Voit valita, että teetkö sitten lankkupidossa ne liikkeet vai teetkö tällaisella helpotetulla. Eli vielä tästä kertaa, hyvä. Ja sieltä kylkivedot ja punnerrukset ja viimeinen. Voi olla täällä, hyvä. Eli meillä on nyt 5. liike tässä menossa, eli kylkilankku ja polvi ja kyynärvarsi rutistus täällä ylhäällä. Eli ota kahva kuula ylös ja pieni puristus. Ja nyt on hyvä pitää tämmöistä rannetukea, jos on pieni tämmöinen pehmuke siellä. Se vähän tukee siellä kättä, ettei niin painoutu. Eli täällä on tää tämmöinen helpotettu. Eli nyt se lonkka saa olla siellä kiinni alustassa. Kyynärvarsi, olkavarsi samassa tasossa. Ja sieltä vie kuula pään yli. Nosta, rutista, polvikyynet. Ojenna sinne yläviistoon. Eli tää on nyt tämmöinen kevennetty kylkirutistus. Eli tee vielä muutama näitä. Ja sitten jos haluat vähän haastetta lisää, niin silloin me nostetaan myös koko lantio ylös. Hyvä tuki ja niitä vatsaa. Vie kuula pään yli ja sieltä rutista ojenna. Rutista ojenna. Rutista ja
teen vielä. Pari jäljellä. Hyvältä näyttää. Ja vielä yksi. Hyvä. Ja sama juttu toisella puolella. Ja kuudes liike. Meillä on lantion nosto. Ja sitten kahvakulman kierto kasikkoa jalkojen välistä. Eli syvät vatsalihakset. Noja sinne taaksepäin. Ota sarviote. Käännä kuulla ylös alasin. Nosta jalat ylös ilmaan. Jännitä vatsaa puhalluksella. Työnnä, nosta, kierrä. Voit tehdä myös pienemmällä puntilla tai painolla tai pallolla liikkeet. Niskahartia on vähän kanssa siellä ylhäällä aavistuksen. Tai jos haluat, voit pitää sen siellä myös matossa kiinni. Niin, että kunnolla se lantiopakara nousee ylös. Vähän jarruttelet alas. Ja sit voit tehdä koko kierroksia. Vielä muutamia. Ja ottaa sitten koko kuulla sarjan ihan alusta uudelleen. Ja se oli tässä tällä kertaa. Kiitoksia ja mukavaa treeniä. Eli tee 2-3 kertaa. Hyvä tulee. Hei hei!